Korpi Forest ja Sampo tässä, tervehdys. Se olisi tauko torstai. Ja semmoista tuli vaan mieleen, että ajattelin muistuttaa tuossa noin, että tässä on niinku Jussi tulossa. Ja silloin on hyvä myös niinku nauttia siitä juhannuksesta ja ihmisistä ja mahdollisesti myös hyvistä ilmoista. Mutta tärkeää on kumminkin silleen, että niinku, sä olisit jo palautunut ennen sitä miniloman juhannuksen viettoa. Eli todella tärkeää on, että se meidän palautuminen ei vaan pelkästään keskity siihen niihin lomiin, minilomiin ja viikonloppuihin. Eli sitä palautumista pitäisi tapahtua jo siellä niin kuin päivän aikana. Tämmöistä haluan vaan niin kuin muistutella juhannuksen kynnyksenä ja toivottaa oikein mukavaa ja rentouttavaa juhannusta sulle siellä ja kiittää. Tauko torstai, kiittää. Kiitoksia.